helvetti? Tappo melkein. Tää ei oo mikään kirjasto, tietääkseni. Teillä nuo palvelut pelaa monella tapaa. Oi. Hei, mä käyn vaan nopeasti suihkussa ja sinä. Turpo kiinni. Mitä helvetti? Jalkahierontaa. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Hei. Haluut sä turpaas? Tanja, oot sä täällä? Rähmäkäpälä. Oi. Nyt sä hippiä nyt pysyt erossa kaavasta. Aika nenäkäs tää uusi hippiäinen. Seis! No niin, varmaan joo. Mitä? Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, Homo, nakki, mozzarella, kiisseliä. Jälkiruuaksi juoppoja ja narkkareita. Mitä? Rouva on hyvä ja käy istumaan tuonne noin. sinä turpa kiinni nyt! Niin, Sopii yrittää. turpo kiinni. Tyttö nyt hiljaa. Turvekylvystä. Eikö sulla ole mitään tekemistä? Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari? Halvemmaksi tulisi heittää Homoja. junan eteen. Keskiviikkona kaupalle. Makkarasoppa. Makuuhuoneeseen. Mutkun! Musta mies! Tanja. Mulla on sulle hyviä uutisia.